No niin, morjesta. Sitten on sitten 4 viikkoa takana ja testi tehty. Tuossa tuli kyllä vähän sillä lailla venähti, että viikonloppuna tuli pikkasen mökkeiltyä vanhojen naapureiden kanssa enemmän kuin piti. Terveiset vaan sinne Etelä-Suomen suuntaan. Kiitoksia viikonlopusta. Joten tämä testipäivä meni tähän maanantaille. Ja ihan pian päästään katsomaan, että miltä ne näyttää ne liikkeet tällä hetkellä. Tuollaisen, mitä sitten on ihan sitten tarkasta päivästä, on vähän yli 5 viikkoa, mutta 4 viikkoa tehty niin kuin ohjelman mukaisesti ja siinä edetty pikkuhiljaa. Ja katsotaan noi liikkeet, verrataan vähän miltä ne näytti silloin alussa ja sitten loppuu vielä pari sanaa tuollaisesta yhdestä uutisesta, mitä viimeksi huomasin, kun tuli puhetta siitä, että ihmiset treenaa itsensä oikeasti jo vähän liian stressaantuneeseen kuntoon. Mutta siirrytään niiden testien pariin. No niin, tässä oli silloin tosiaan toi seinää vasten jalannosto, eikä pito ollut yhtään. Niin kuin näette, niin yrittää nostaa polvea ja siitä keikahdus ihan saman tien alas. Eli ei toivookaan. Päästään tähän iltaan. Tilanne on jo vähän eri. Tietysti tekniikkakin on vähän parantunut, mutta siellä on löytynyt kyllä ihan jo kunnon pito tuohon ja parempaan suuntaan siis menee selkeästi. Kyllä siellä jotain on tapahtunut. Sitten taivutellaan vähän eteenpäin. Takareidet meinaa mennä jo poikki tuossa kohtaa. Tässä tältä illalta. Siinä voi jo sanoa, että vähän niin kuin rentoutua. Että onhan tuossa töitä vielä, mutta kyllä tuo rupeaa olemaan ihan venyttelyä. Sitten oli tuo rintalihasongelma. Asento ihan ok, mutta liikkeitä ei oikein pystynyt tekemään. Silloin alussa sattui niin paljon tuohon vasempaan rintaan. Tällä hetkellä täytyy iloksi sanoa, että tuo kipu on oikeastaan pois kokonaan. Ja en ole yhtään etunojan punnerruksia treenannut, ihan ohjelman mukaan mennyt, mitä tuossa on saatu. Ja tässä on huomattu hienosti, kun kuvaajan käsi heiluu nopean etunojan punnerrustahdin mukana. Mutta tähän täytyy olla kyllä ihan tyytyväinen ja tästä on ilo oikeastaan jatkaa eteenpäin. Sellaista settiä. 4 viikkoa tosiaan kyllä tuossa kehitystä on jo ihan havaittavissa ja 8 viikkoa olisi sitten niin kuin jäljellä. Nyt tuossa oikeastaan viime viikolla vähän vielä palata siihen ennen viikonloppua. Huomasin, että tuli tehty, oliko se 3 vai 4 päivänä putkeen toi pidempi liikkuvuustreeni ja vähän ehkä tehtyä liian rajusti niitä liikkeitä, niin siinä alkoi tulla jo pikkasen taas jo sitä merkkiä, että onko vähän liikaa tehnyt noita asioita. Eli ihan hyvä oli pitää toi viikonloppu tuossa vähän rauhallisempana ja tehdä ihan vaan muutamia noita liikkeitä siinä aamusella heräämisen jälkeen. Ja nyt sitten tänään maanantaina tuntui jo taas ihan loistavalta. Eli sitten tästä seuraava 4 viikkoa ja katsotaan taas uudestaan, että miltä noi testit näyttää. Ja toivotaan, tai ei mitään, kyllähän se parempaan suuntaan menee. Mutta sitten tuo siihen uutiseen, mitä tuossa tuli vastaan, oli siis tällainen tuo uutinen, oliko se eilen vai toissapäivänä, että toi suomalaiset, jopa jo 3-40-vuotiaat, ne stressaa töistä niin paljon, mikä nyt ei ole mikään yllätys, mutta sitten ne treenaa siihen päälle niin paljon, että siellä on jopa niin kuin seksihalut tropanneet niin kuin aivan hälyttävälle tasolle. Eli siellä oli jopa tämmöisiä lauseita, että säännöllinen treenaaminen pistettiin sen edelle, ettei vaan sitten enää jaksa harrastaa mitään muuta tuolla makuuhuoneen puolella. Niin tässä pitää kyllä oikeasti jo sanoa sitten sellainen, että jos te siellä jossain huomaatte, että omalla kumppanilla on vähän samoja niin kuin oireita, ja sitten se todellakin on sen treenin ja töiden puolesta, niin lähettäkääpä ne tuohon naturalbootcamp.fi-sivustolle ja aktivoikaa ohjelma saman tien, että nyt on aika korkea aika laittaa sitten 12 viikon treenit käyntiin ja lähtee tekemään sitä vähän järkevämmällä tasolla, jotta sitten nämä muutkin elämän nautinnot pysyy tuossa mukana, ettei tässä passivoiduta aivan täysin. Mutta tosiaan palataan tuo asiaan. Nyt lähti 5. viikko käyntiin ja ei muuta innolla. Tänään kävin katsomassa, mitä treenit näyttää. Siellä oli hyviä uusia liikkeitä taas mukana ja muutaman kerran tehdään pitkä treeni ja sitten vähän niitä lyhkäsempiä ja toiminnallista vasta treeniä siihen mukaan. Pistetään video tuleen sitten viikolta taas sitten kertaalleen tai pariin kertaan, että minkälaisia ajatuksia tämä herää. Mutta tässä tällä erää nämä kuviot ja
palataan sitten asiaan taas seuraavalla kerralla. Se on moro.